Huomenta kaikille, me Uno Duo Jonas, tervetuloa Pokemon Violetin neljänteen osaan. Vähän offscreenissä tein asioita. Kuten huomaa, että Elli on kehittynyt. Varmaan viime jakson lopussa näkyy pieni kehitysvideo. Tässä sattui tämmönen, että Elli kehittyy Floragatoksi. Eipä tässä muuta sitten ole hirveästi tapahtunut, että hillittömän kanssa on Pokemoneja napannut, että tuli Skittoa, Bavniardia, Chevtleä ja Kufanttia, Kimmi Koulin löysin. Tää oli aika uusi, mielenkiintoinen tuttavuus. Me on 44 Pokemonia napannut. Tässä kaikkea muuta siellä on sitten. Kriketotti löyty, Kompi, Happiini, Makuhita, Nakli, Mashiffi, Toetskuuli, joka oli siitä jännää, että se näyttää ihan tentakuulilta. Me luulin hetken aikaa, että se olisi tentakuuli. No mä nyt tiedän, siinä oli nyt kaikki sitten, että niin meillä on 44 Pokemon niin nyt tähän asti napannu. Joo, ja kouluttajaa löylytin täältä ja tavaroita etsiskelin, niin nyt voidaan sitten ihan kaikessa rauhassa lähteä tonne salin puolelle vihdoin ja viimein. Ja sitähän tässä on nyt. Olen hetken aikaa odottanut, että pääsen tuonne ensimmäiselle salille menemään. Niin siellä sen nyt pitäisi olla. Ja mielestäni mulla ei näköjään kaikki kouluttajat on rakitettyä vielä. Tässä on joku vanha herrasmies, joka odottelee. 60. Ei se mitään. Manuel the Student. Ilmeisesti tää koulu, missä me käydään, niin ei katsele hyvin paljon ikää. Hirveesti kanssa Terraraideja suoritin, että mulla on aika paljon noita expo-kiviä. Voisin varmaan hyvässä lykyssä kehittää ainakin niin kuin osan Pokemoneista silleen, että ne, no siis kehittys, evoluutio tapahtuisi. Mutta kuten sanoin aiemmin, että minähän en näitä ainakaan minun nykyiseen tiimiini käytän noita. Mikäs sitä? Siellä taas Kimmi Koolin koini löytyy. Ja huomasin kanssa semmosen asian, että täällä randomisti luonnosta voi löytyä terastilaissipokemoneita. Mä oon löytänyt niinku kahdesti Terraformissa olevan Diglettin. Vähän aikaa ihmettelin, mitä ihmettä. Niin sellaistakin voi tapahtua täällä. Huomasin kanssa, tuli ilmoituksia, että outbreakkejä ja mass outbreakkejä, mitä oli Pokemon Legends Arceuksessa, niin niitäkin näköjään on tässä pelissä. Hyvin mielenkiintoista. Tää on niinku Swords and Shieldin ja Arceuksen asioita siirretty tänne. Joka on sitten ihan niinku, siellä on taas Kimmi Koolikoini. Se oli jo kolmas, mikä on löydetty. Niin aika hyvin silleen, että on niinku kahdesta pelistä otettu asioita, jotka on sitten siirretty yksin kansiin. Ei siis minun mitenkään häiritsi. Mikä? Sinä olet uusi tuttavuus, ja siellä oli muuten Jigglypuffi kanssa. Jei! Fidouk. Mikä sinä olet? Jigglybuff. Onks tää Jigglypuffi ensimmäinen mod? No mä sitten Jigglypuffia ota. Me kuitenkin, no en kyllä varmaan ikinä tätä kehittämme. Siis me viha Jigglypuffi yli kaiken. Clefairy on toinen. Good job, Elli. This cake makes me so happy that I'm already losing. Pitsu kehittyy ja miksi tää on nyt erinäköinen kuin viimeksi? Silloin kun se ötökkä kehittyi, niin se oli suoraan siinä niinku maassa. Mulla on Femme Pikachu. Ei se mitään. Vihdoin ja viimein. Been having some nice battles. Ai niin, tää on tää Pokemon League-reppi. You defeated 8 trainer here in area. Yay. Aerial Ace! Tässä muuten, niin, kanssa huomasin, että Pokédexin täytöstä saa palkintoja. Ilmeisesti niin sitä mukaan, kun se nappaa niitä, niin se saat jonkinnäköisiä palkintoja. Tuli vähän yllätyksenä, mutta positiivisena sellaisena.
Ensimmäinen kaupunki. Herakrossi. Welcome! This is Corotondo. Kyllä, mukava pikku kaupunki. Olettaisin, että tässä on... Siis tämähän on selkeästi tätä... sanoppas nytte! Leivän täytteitä. Kuten muistatte toisessa osassa... Eikö kolmannessa osassa, kun tehtiin ensimmäinen tuo... Piknikki! Tehtiin piknikki. Minä vähän vaikka, että siinä on meidän ensimmäinen sali, ja ymmärtääkseni se on... Tökkätyypin sali. Welcome! Että Fletchlingi voisi olla ihan jees tähän. Saa nähdä. Sen me ainakin tiedätte nyt lähettää ja tallennetta me tiedä, että me tuu saamaan niin pahasti pataan tässä jostain, kun me en tiedä miksi minulla on semmonen olo, mutta me tiedän, että me tuu saamaan pataan tästä ensimmäisestä. Ensimmäiset salit on aina jännittäviä, kun on uusi Pokemon peli kyseessä. Nemoon. Hei, Uno Joonas! Came to see this gym, huh? That can only mean one thing. You're out to earn some gym badges and take on the Pokemon League, aren't you? Yes! Kyllä. Yes, I knew it. I'm so glad you asked. I asked you to do it. Before you can battle the gym leader, you gotta pass certain challenge set by them. Their gym test. Every gym test is different. If you ask the lobby staff about it, they'll tell you what's up. Here, have this. When you use and get in, yeah, super potion. I'm so glad you're aiming to be a champion too. This is best news ever. Man, I'm so excited. I can barely stand still. I guess I'll just go battle everything I run into. Yay! Welcome to the Corotondo gym. Okay, ensimmäinen gym, minkälainen haaste tässä. Gym leader Catty. Olive roll. Okay. Kuulostaa vähän samalta kuin Sword and Shieldin, oliko se ruoho sali, jossa piti vuuluta rollata. Okei. Minne? Ahaa, se on ihan eri paikassa se sali. Sun piti sitten tänne tulla. No, ihan sama. En päätä sääntöä. Anteeksi, mitä ihmettä? No nyt vähän pelotto. Olive rolling field. This gym doesn't all about stamina. You'll need to push with all you got the large olive ball rolling and make it all the way to the end. Ostaa hienolta. Jättimäinen oliivipallo. Hienoa. Joo. Katsotaan mitä tästä tulee. Oi Jeesus. Ette oo tosissanne. Se on hyvä. Tämä mun Pokemoni saa herraihesta. Tää onko jostain parhaammasta komediasarjasta nää äänet? Beat me! Onks tää niinku helpot? Aaaa! Sä aukasit oikoteen, jos me voitan sut. Esmeralda! Okay. Krikettu! Jostain syystä minua alkoi peloa. Okei, okay, 13. Vaikka mulla on tyyppi etu, mä oon silti vähän huolissan. Toi on kuitenkin kehittyneempi muoto, Kriketuuni. Mulla on perusmuoto. Au! Just tuota me tarkoitin. 9 damagea. Au! Kuole! Mä toivoisin, että mun Fletchlingin kehittyisi tässä
ennen salipomoa. Toivoisin todella paljon. Siis sehän on mahdollista, ehkä. Ja me voisin huijata niillä Expastoneilla, mutta... Not going there. Team Smallwheel, time to clear the way. Bye. Näin, sinä keskimmäinen sinne. Pois. Kiitos. Okei, mennäkäs se järkyttävää sinänsä. Bang. Siitä yli! No, lisää kouluttajia, lisää oikoreitteja. Onko tuo, maali? En oo varma. Tulee kerrottu mikä on maali. Antonio Venonatti. Kenno Pekki! Pecking order! Ei. Kyllä. Norina. Sä pystyt siihen, Fletchling! Hyvä. Ha. Okei. Okay. Herra Jumala, tästä tulee rahaa. No kiinnostaa, että olisiko täällä vielä kolmas traineri, koska me en halu uskoa, että tuo on maali. Sen me halu uskoa, että me heilla Fletchling. Ei. Okei. Eli se ei heila pois on näitä soda popping. Jos mulla antidotea on, niin mä oon älyttömästi. Ilmeisesti se oli viimeinen, elikkä tuonne, jos viien, niin boing! Toi on niinku niin jostain piirretty ääni maailmasta. Noin. Jes! Siinä taisi olla meidän palkinto. Ei. Noi äänet oli jotain niin hirveää. But with that performance, I'm sure we look forward to great olive harvest next year. I'm happy to declare your team desk officially cleared. Congratulations, please report your blah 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 blah. Okei, eli toisin sanoen, herra jumala, teitä on paljon, menkää pois, me saan päänsärkkyä teistä. Toisin sanoen siis, ilmeisesti noi tommoset niinku haasteet on salin ulkopuolella, kun taas sitten itse... Saliottelu löytyy tuosta rakennuksesta. Selvä! No niin, mitäs sitten? Yay! Are you ready to challenge team leader Kenny? Sugarbug! Todellakin! Show me the way! Aika saada ensimmäinen salimerkki! Aika mielenkiintoista, ne on ulkona. Toiko on sun Pokemoni? Eat up my little, cute little Bibilon. Bibilon! Bye. What a lovely trainer you are. Thank you very much for your skillful olive rolling. It was quite impressive. Did I forget to introduce myself? Forgive me. I am... Katie. My name is Katie and I am owner here at Patisserie Superi, jotain sinnepäin. Ihan sama, minua ei kiinnosta. Hei vaan Pokemonisi eteen. Ja tätä, otetaan matsi. Haluan ensimmäisen. Joo, minua ei kiinnosta, mitä se hölötät ja että miten se käytät hyväksesi ötökkä Pokemonia leivontta. Mä haluun salimerkin. Okei, toi on uusi tuttavuus. Miksi toi näyttää niin futuristiselta? Nymble. Don't take my bug type Pokemon lightly, you will be world of pain. Joo, niin, uskon. Kuole! Me melkein jo... Ehkä vähän säikähdin. Anteeksi, oliko sillä 5? Näinkö me näkyi?
Ei, minä jatkan tällä. Tarountula! Monta sulla oli? Ah, 3. Sääkäi. Packing order! Assurance! Au. Hyvä Fletchling! Noni. Keiti S. Tetti Ursa. No, you got Twitter and say, how should I roll things out from here? Äiti. Anteeks, mut toi ei oo ötökkä. Toi on nallekarhu. No, ihan sama. Yritettä. Terastalace! Tai jotain sinne päin. Lintuni sai ilmapallot. Miten minusta tuntuu, että tää nyt menee vähän niinku nee? Epäilen, että se on ötökkätyypin terraformi. Kyllä! Jotenkin osaan arvata, että toi on ötökkätyypin merkki. Au, au, au. Me voisin ottaa riskin ja hyökätä, mutta en. En uskalla. Tää on jännää. Tää on oikeesti jännä. Äiti. Au, onneksi mei hiilas. Packing order! Sun virhe oli se, että sä käytit terastalaisen. Ai. Se on siinä, hyvät katsojat. Tetti Ursa on matalan. Ja voitettiin ensimmäinen salimerkki. Jei! All of my sweet little Pokemon dropped like flies. Todellakin, hei, meillä oli kärpäsen metsästä. Fletchling kehittyy! Fletchinder! Hei, tuli jo lentotyyppiä. Its territory has radius just over a mile. If any bird should enter, it will show them no mercy! Wow. Flame charge. Okei. Mä tiedetään, että tää on näköjään kovempi ättäkin osalta, niin tota... Emberi lähtee nyt. Koska miksi mei pitää sen tota Emberiä, joka on special ättäkin? Meillä on flame charge, joka on ättäkki-tyypin. Strength grows during our little blah. Congratulations, you passed! As proof of your victory against me, a gym leader. The gym leader allowed me to present you this gym badge. I hope you'll enjoy it alongside a heaping serving of some of my deluxe handmade treats. Tästä pitää saada kuva! Jei! With one gym badge in your position, Pokemon of up to level 25 will be easier to catch and will listen to your commands as well. Okay. Bounce. User bounce in target. That's all, okay. Ensimmäistä kanssa mä oon huomannut sen, että kun
sitä mukaan kun se saat TM:iä, niin sen jälkeen se ei pysty TM-machinella tekemään. Että se nyt ei ihan täysin randomia ole, mitä sinne tulee uusia, vaan kaikki mitä se, mitä sulla repussa on, kautta on ollut, niin se saat niitä itse tehtyä sen jälkeen. Hey hey, just had to tell you my Pokemon are learning some pretty cool new moves. Be ready. How did it go at the gym, by the way? I passed. Yes, I mean it was obvious you were gonna pass, but congrats. I'm so glad I encouraged you to take on the gyms. Nice job, passed me. I'm training hard too, by the way, day and night, going all over the place to boot. Thank goodness we got the map up. It helps a ton to figure out where to go next, especially in a huge space like Paldea. After all, the path to getting stronger usually has some strange stops and detours. Catch up you later. Alrighty. Mun pitää tehdä yksi juttu, koska kun mä kävin silloin kaupassa, niin mä ostin uuden keissin mun Rotomiin. School helmet. Ei. Okei. Okay. Ensimmäinen sali ja kohti uusia seikkailuja. Eikä tää jakso tähän, kun nyt on ensimmäinen sali. Mitä sitä turhia pidentämään. Katsotaan ensin, minne menee. Meidän olisi hyvä mennä. Ilmeisesti tämä nyt ei halua kertoa meille, minne me haluttais mennä. Mitä? Eikö niin, onko tuo merkki siitä, että me ollaan saatu se? Joo. Okei. Okay. Mitäs meillä olisi nyt seuraavaksi? Mitä? Saisikki. Kato tuon Pokemon Centeristä, tietäisikö siellä, että minne kannattaisi mennä, koska no ymmärtääkseni ainakin mitä ennen vanhaa on ollut, että Pokemon nämä salit on ollut silleen, että ne on pitänyt tietyssä järjestyksessä mennä, koska muuten tulee vähän ongelmia. Saattaa nimittäin aika tiukkoja vastuksia olla edessä. Niin en välttämättä halua, että me johonkin level 60 tai 50 salliin mennä tästä suorilta. Ei, Terauroppi on charkittu. I don't know where to go. If I had to recommend next destination for you, it'd be... Ei. Minä en nyt luota sinua, että minä en välttämättä halua tuonne mennä. Eikä nyt niinku suosittele, että minua menee vai jonnekin tuonne vai? Siis... En mennä syytä, miksi minä menisi tänne? Alfornada Gym. Tulippi. Tää on psyykkisen tyypin. Vähän kyllä kuumottaa jotain psyykkisen tyypin Pokemonia. Tai Pokemoneita lähtee haastamaan, koska... En tiedä, että onko se nyt ihan... Mitenkä helppo meikä... Ei, kun tää on onneksi joo, ei mitään. Titan Badge. Eiku niin, tää on Battle of Legend, okei, hyvä. Joo, eikä tässä muuta. Lähetän tuonne Joo. Me mennään psyykkiselle salille seuraavaksi ja... Nähdään mitä tästä sitten tulee, että pärjääkö me ollenkaan tuolla. Ja toisaalta mulla ei oo mitään hajua, miten tonne päästään, että todennäköisesti... Saattaa olla, että pitää tosta mennä. Elikkä juuri toiseen suuntaan. Joo! Eiköhän me lähetä tästä, me en tosta pääse hyppämään, niin nyt on valitettavasti, kuten viimeksi sanoin, että en viimeksi, mutta... Jos me en jonnekin pääse, niin silloin me käytän Miraidonia, mutta en muuten. Olisimme voinut kiertää, mutta olin nyt vähän laiska. Joka tapauksessa tää oli Pokemon Violetin 4. jakso. Me saatiin ensimmäinen merkki ja minä lähden tästä kohti uusia seikkailuja. Niin me näemme seuraavalla videolla. Hyvää yötä. Saa nähdä, ollaanko me sitten seuraavalla videolla ja seuraavalla salilla. Näillä välillä. Kuten sanottuna. Hyvää yötä.